pahoittelut teille siitä, että valitettavasti kukaan Valkeakosken nuorkauppakamarista ei päässyt paikalle. Tämä on siis meidän hakemuspuheemme Strategia 2015 hakemuksia. No niin, eli mikä Valkeakoskella? Ensinnäkin Valkeakoskellahan on sikapuitteet järjestää kaikenlaisia juttuja Valtikassa edulliseen hintaan. Jos katsotaan etäisyyksiä, niin meillä on 35 kilometriä Tampereelle, 44 kilometriä Hämeenlinnaan ja niinkin paikat kuin Pori ja Helsinki, ne on vasta 45 kilometriä. Kaikki on sillä kohtuu lähellä. No niin, ja sitten tietysti meillä voi tulla omalla autolla, voi tulla linja-autolla ja junatkin tulee aika lähelle, että Akaasta 20 kilometriä ja Tampereelta 35 kilometriä. Ja sitten voi tulla vaikka omalla veneellä, se on aivan tosi hyvä juttu. Teemaksi me ollaan valittu tähän hommaan Lost in Canada. Eli tunnelmaa luodaan tämmöisellä seikkailuhengessä, itsensä likoon laittaminen tietysti todella tärkeä juttu. Ja sitten tietysti nautitaan kanavalaisesta kulttuurista, mitä se sitten pitääkään sisällään. Viikonlopun aikana osallistujille tarjotaan erinomaiset puitteet luoda strategia ja löytää vastauksia kaikenlaisiin kiperiin kysymyksiin, mitä ne sitten ikinä onkaan. Ohjelmasta voisi todeta sen verran, että perjantaina kohdataan tiimihenkeä Lost in Canada-aktiviteettien parissa, mitä se sitten pitääkään sisällään. Lauantaina on sitten aika tutustua kanavaan ja kanavalaisen kulttuuriin. Sen lisäksi on tietysti kaikenlaista leikkimielistä tiimikisailuakin siellä sitten tiedossa. Markkinoinnissa me ollaan mietitty sellaisia asioita kuin kevään aluekokoukset, sosiaalinen media, www-sivut sekä meriitti. Ja hinnat tietysti, mitkä teitä kaikkia kiinnostaa tässä hommassa, niin Early Bird 210 € ja muut 225 €. Ja ajatus on siis näillä hinnoilla 2 henkilön huoneessa. Valkeakoski on siis erittäin hyvä paikka tulla pitämään tahansa kokousta. Mutta jos jostain syystä teille ei ole jotain kysyttävää, niin puhelimessa päivystää meidän iki-ihana pressaamme Heini Huotarinen, jolle voitte soittaa ja numero tulee tässä. Eli 040 748 3620. Ei muuta kuin tässä vaiheessa kiitoksia kärsivällisyydestänne ja pidetään erittäin hyvä strategia 2015 Valkeakoskella. Ei muuta kuin nähdään.